nyt oltiin aamupalalla jo overivassakin ennen kuin ne edes avasi sitä. Ja 18 startattiin Leviltä. Ja nyt mennään huoniosta pikkusen ylöspäin. Pikkusen. 400 kiloa. Ei vaan tällä hetkellä ollaan. Että vähän matkaa saadaan tänäkin ajaa, mutta sitten sen jälkeen on pari päivää silleen, että ajellaan vaan joku 30 kilsaa, 10 kilsaa ihan jotain lyhyitä ja päästään vihdoinkin patikoimaan. Niin. Mutta Kilpisjärvi 190. Justiin tuli lautta tohon, mihin mä ei siis keritä millään. Tai siis keritään, mutta siihen menee 49 autoa. Matkailuautot vie kahden auton paikan. Niin se menee poikki jostain tästä ihan meidän nenäestä. Seuraava lähtee sitten 7 illalla. Sitten kävi, että se meni meidän edestä se jono poikki ja me odotetaan täällä nyt sitten 4 tuntia. On pakko saada ruokaa, tai mä tapan kaikki tänne. Kun on tästä suurimmasta vitutuksesta selvinnyt, niin me otettiin retkijutut kantoa tuosta autosta ja kävellään tonne Grillesfjordiin. Grillhytte. Niin, grillhytte on kuule siellä. Niin me otettiin yhdet siiderit tuosta mukaan ja kahvinkeittovälineet ja nuudeleita ja kaikkea. Me mennään nyt sinne sitten retkeen, koska meillä on tässä 4 tuntia aikaa. Mikäs siinä? Mutta kyllä sieppäs. Mä nälkäkiukussa vielä olet venannut tossa niinku, että pääset siihen lauttaan ja sitten ne lyö sen poikki siitä meidän autoa eestä, niin kyllähän se nyt niinku ihan suoraan sattuna vitutti. Mutta mennään eteenpäin. Se sanoi, että se jää tähän parkkipaikalle ja lennättää kopterin tonne ja se näkee sen sitä kautta. Tuolla se jännittää. Oi että, tulee kiva. Vihdoinkin päästään patikoimaan. Mahtavaa.